Te olette nähnyt, kun me pro-tramppaajat koetetaan skuuttaamista. Mut mitä, jos me laitettaisikin tää toisinpäin ja laitettais pro-skuuttaajat koettamaan tramppaamista? Se me selvitetään tänään. Tänne Superi on kohtulossa Taavi ja Jaakkima, jotka on molemmat MM. Onkohan ne MM? On ne ainakin SM-tason skuuttaajia. Ja niin, tänään me laitetaan ne trampoille. Mä oon miettinyt Taaville ja Jaakkimalle 5 temppua, jotka niiden pitäisi saada tänään tehtyä trampoilla. Kodi, tuplakabum, tuplafulli, triplavoltti ja triplabäkki. Mun tietääkseni molemmat on tähän mennessä saanut tehtyä tuplia vaan trampalla. Joten saa nähdä, lähteeköhän tänään eka triplata. No niin, skuuttaajat on saapunut paikalle. Moro moro. Moro moro. Lähteekö tänään sairaat tramppatemppui? Tänään lähtee sairaat tramppatemppui. Meneekö backit flatilla muuten? Joo, menee. No niin. Oi. Otetaan sketchy radio. Helppo! Ootteko te hyppinyt paljon ennen trampalta silleen? Onko se niinku aiempaa kokemusta? No, semmoista pientä tramppataustaa kyllä löytyy. Joskus muinoi vähän. Ennen kuin skuuttaus alkoi kiinnostaa enemmän, niin joo. Silloin kyllä hypittiin trampalla, mutta noniin. Se on nyt jäänyt vähän vähemmälle. Katsotaan mitä tulee. Mulla on tosiaan teille 5 tavoitetemppua, mitkä teidän pitäisi tänään saada tehtyä. Olisiko sitten ekan temppu pariin? Kody! Lähteekö kodi? Lähtee. Ai. En oo ikinä tehnyt, mutta lähdetään koittaa. Mulla lähtee kyllä kodi. Haluatko Jaakkima näyttää esimerkki suorituksen? Se oli muuten hyvä. Okei, joo. Oi, sehän menee nätisti. Mites Taavi? Toi kyllä näyttää aika helpolta. Se on oikeesti ihan helppo. Joo. Oi. Joo. Oikeesti tosta kun sä ottaisit kerran kiinni, niin se ois siinä. Sampo meni patja vähän. Joo. Kyllä. Käsillä onnistaa työntää paljon. Joo. Toi on oikeesti tosi vahvan näköinen. Se tuntuu aluksi, että ei pyöris, mutta sit kun oikeesti lähdet koittaa, niin kyllä se menee. No niin. Okay. Hyvin se menee. Joo. Oi. Tää on ihan eri tuntuu sendään niinku skuutin juttu teidän trampalla. Tässä on niinku ihan eri fiilis, kun niinku, mä en tiedä yhtä mitä tässä tapahtuu. Joo. Kyllä. Joo! Se oli kodi. Se vähän luovutti siihen ilman. Kyllä. Joo! Nyt mä uskon itteeni. Joo. Oi. Mä uskon itteeni. Tuli kauhean, toi näyttää pelottavalta. Joo. No niin Taavi, kerran vielä. Niin tosta noin. Tosta niinku työnnät käsillä, otat kerran ja pidät sen vaan. Hyvin se menee. Joo. Kyllä. Joo. Oi. Alkaa nyt vähän kuumottaa toi. Jos sä jätät sen tohon, niin tulee jäädä traumat siitä. Joo, tästä. Okei, no niin nyt vaan. Tossa tuntuu hyvältä, mutta sit niin. Kun mä lähden niinku tekemään sitä, sit mä alan räpiköimään tossa ilmassa. Ja sit se on just tulla tuli vähän traumat niin, siitä. Haluatko koittaa tommo trampoa, kun se lähtee oikein paremmin? Koita sille. Mitä taaempana tramppaa saat, sen paremmin se lähtee pyörimään. Just. Oi, kato. Tässä lähtee ihan sairaan paljon paremmin. Tää trampo on kanssa paljon pehmeämpi, niin ei se saatu. Noniin. Joo. Mene. Joo. Mitä? Se oli siitä trampasta kiinni. Nyt vielä ländii, Joo. Mitä? Vähän hyvä. Kodi meni, molemmat osaan kodit. Yes. Vähän oli kuumottava ja meinas tulla vähän niskalle, mutta ei saa. Hyvinhän se meni sitten. Seuraava temppu, tupla kabuumi. Niin mä en osaa kabuumia, joten mä annan tän tehtävän Jaakkimalle. Sun pitää tehdä kabuumia ainakin. No mä testaan kabuumia, mut... Tosta noin jalat pikkusen korkeammalle ja sit vaan pamatat ne. Oi! Ootko sä ennen tehnyt tätä? Joskus kauan aikaa sitten. Okei. Joo, kyllä. Oi! Tossa sä pamatit jalka pohjilla, etkä jaloilla. Eli sun pitää jalat suorina periaatteessa. Joo. Oi, kyllä. En mä jaksaisi heittää patja, se oli vähän parempi. Se oli parempi. Mä otan itseasiassa ton. Joo. Se oli ländi ja se oli ihan hyvä. Se lasketaan. Nyt otetaan Jaakin vuoro. Sitten on Jaakiman vuoro, tupla kabuum. Pitäisikö mun vetää se tossa kulmassa? Joo, eli kulmasta lähtee kaikista parhaiten pyörimään. Mä hyppään tähän näin. Ei, hyppää vähän silleen. Oi. Nyt mä pamautan enemmän. Joo, nyt vaan pikkusen enemmän pamautusta. Niin. Joo. Kato, tosta ois mennyt ländiin tuplaan. Se lähti pyörimään oikeesti. Mua pelottaa eniten, että mä tuun niinku trampasta ohi jotenkin ihmeellisesti. Et sä kabuumissa ei esillä. Okei. Tosta vaan pamatit jalat. Oho, sä lähit perumaan vähän sitä. Samppa,
Mites tää patja nyt oikein? Mikä heittää siis? Joo, mä en tiedä mikä mulla on tänään. Jos olisit ottanut kerän, niin siinä olisi mennyt. Joo. Oho. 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 Vähän toi menee helposti. Seuraavalla on pyöri. Ok, ok. Hyvä. Joo, kyllä. Oh, joo! Mitä? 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 Vähän sairaan. Aika helppo. Nice. Se oli vähän hyvä. Tehty. Meneekö vielä ländiin? En mä tiedä. Kyllä sä ländät. Ehkä. Joo, joo. Joo. Mitä? Oliks se? Toka tuplakaumu ikinä, ländii. Kyllä. Oliks se clean? Kyllä se voisi olla cleanimpikin, mutta niinku, kyllä toi lasketaan. Vai haluatko tehdä vielä ihan puhtaan? No tehdään nyt vielä yksi. Joo. Nyt ländää. Oi! Oi. Sampo flexaa täällä vaan. Joo. Oi oi oi. Oi. Kyllä. Ei. Mä haluaisin, että mä pystyn tehdä sen tän. Joo! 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 Tää on se juttu. Joo. Kyllä. Pointi vielä epätaivoisesti. Se tuntui jo siltä, että mä niinku pääsin tähän. Mut sit mä oon yhtäkkiä tuolla. Kyllä. Nyt se ländää. Puhtaasti. Kyllä. Ei. Se kohta tulee tarpeeksi yrittää. Joo, joo. Joo. Joo! Joo! Olihan se nyt aika helppo. Jep. Mitäs olisi Taavi, jos tää video saa 4000 likeä? Niin otetaan skuuttaajien Game of Trump. Tää voisi olla aika hyvä idea. Sitten käy peukot pysty, jos haluatte nähdä. Se on aika kova armaa. No niin, tuplakaupunki on tehty. Seuraava haaste oli tupla fulli. Joo. Ei siinä. Joo. Ei siinä. Ei siinä. Ei siinä. No niin. Oi! Nice. Sehän meni hienosti. Mä en oo hirveen hyvä näissä fulleissa, mutta... Kyllä sä oot hyvä. Katotaan. Oho, se oli melkein jo. Ja Jaakima. Mä askoitan nyt. Se on lähellä. Ei kyllä tollasta tuu meistä. No tulee. Hyvin tulee. Mitä? Oh! Niin, ei se ollut oikein backfulli. Siis sä oot tehnyt tuplafullin skuutilla. Mä oon tehnyt triplafullin itseasiassa. Backit triplafullin? Joo, tonne noin. Mitä? Ja se on ihan helppo, mutta tää ei niin. Oikeesti, mitä ihmettä? Kun mä yritän twistata skuutilla tuolla noin, niin fulli tuntuu ihan mahdottomalta. Niin sit jotenkin tuntuu, että jos osaa skuutilla triplafulli, niin luulisin, että tässä saa jonkun sextuplafulli. Oi! Se oli periaatteessa tuplafulli. Niinku vähän liian vähän vielä backkäri. Jep. Oi! Kyllä! Oi! Mä sanoisin, että toi on kyllä tuplafulli. Toi lasketaan. Mä haluan kyllä saada vielä paremmin. Okei, vielä kerran parempi. Kyllä mä sanoisin, että tää on niinku puoliksi tehty. Ei saa olla puoliksi tehty. Tällais tehdä. Noin. Kyllä! Ei! Ai! Se on vähän siinä. Molemmat vielä yhdet yritykset. Yhdet yritykset tehdään. Joo. Oi, no. Mä en lähtenyt taas yhtään backkeriin. Niin. Siinä pyörii kaksi kierrosta, mutta sitten se niin, tulee kuitenkin tällä vähän. Siinä pyörii kaksi kierrosta. Tää kyllä näyttää ihan kauhean videolla. Tää on vika yritys. Jos tässä olisi niinku korkeampi pudotus, niin sit se menis. Kympistä, kun heittäis veteen, niin sit se menis. Tuplapulin. Nyt vaan. Täysillä. Kyllä, se on siinä. Joo, toi on tuplapulin. Toi oli. Ei se ollut. Tuo olihan se periaatteessa. Periaatteessa. Lähti vähän liikaa backiin kyllä, mutta ei se mitään. No niin, nyt siirrytään sitten isojen poikien temppuihin, mitkä triploihin. Ai. Seuraava haaste on tosiaan triplovoltti eteenpäin. Lähteekö? Ehkä. Te ootte tehnyt tuplavoltti? Joo, ollaan tehty. Mä oon tehnyt tuplavoltti skuutilkin. Aa, mitä? Oikeesti? Se kuulostaa vaikealta. Oi. Kyllä noin ihan hyvin menee. Molemmin lähtee tosi paljon eteenpäin kyllä. No niin, Markku näyttää nyt meille miten tehdään triplavoltti. Se lähti vähän liikaa pyöriä. Se on se Markku Pora. Okei, no niin, no mut. Kuori. Vedä yks kuori. 2, 3, 4, 5. Oh. Siis 4, meni laskut sekaisin. Mun oman pääsisäiset laskut meni sekaisin, kun mä kuuntelin Jaakiman laskut. Niin siis päästä vahingossa jotenkin ihan miten sattuu. Se lähti pikkusen liikaa eteenpäin. Oi, toi oli oikeastaan aika hyvä. Jaakiman perässä. Ei. Joo. Oi, toi lähti oikeesti hyvin.
Ui! Tosta ois menny! Vähän mä katsoin, että sä teet jo! Mitä? Nyt se tehdään! Tosta ois menny ihan helposti yli ländiin. Nyt mä tiedän, että se pyörii, joten mä voin vaan antaa mennä. Kuumottaako? No, ei kauheesti. Sano, että kuumottaa ihan valmiin. Kuumottaa ihan sairaasti. No ei kuumottaa. Vähäsen. Pikku kuumotus. Okay. Noniin, nyt vaan. Oi! Melkein. Noniin, nyt vaan pomput uusiksi hyvin, niin sieltä se tulee. Joo! Kyllä! Mitä? Yes. Vähän meni hyvin. En oo ikin pyörinyt niinku 3 kertaa pää ympäri. Aika siistii muuta. Aika nais. Oh. Vähän hyvä. Noniin, sit on Taavin vuoro. Joo! Se ois ollut siinä, jos olisi pitänyt kerää. Ei ois ollut. Joo. Oi. Joo. Tosta ois menny. Lähdäänkö koittaa? No mä koitan kerran. Ok. Lähetään nyt koittaa. Onks kuumotukset? Ei mulla oikein kuumota, mä vaan tiedän mitä mä teen. Pidetään vaan kerran kiinni. Pidät vaan kerran. Joo. Oi, tosta on ihan täydellinen. Come on. Jos olisit pitänyt, olisi mennyt läntiin. Niin, se olisi ollut. Ja nyt vaan, jos tulee samanlainen, niin sit vaan pitää kerää. Ota uudet vauhit. Mä lähdetään niinku tällain näin. Siis näillä trampoilla on mun mielestä aika helppo vielä hallita, mutta sit kun menee tommosille trampoille, tuolla kun hyppii ihan täysillä, niin ei siinä ole juuri paljon hallintaa, mutta se vaan. Kun tulee hyvä, niin sit on pakko vaan tehdä. Jep, se on just näin. Noniin, nyt vaan. Oi. Ei mitään. Joo. Ei. Skuuttailu on just se, että eihän oo tottunut hyppimään tässä niinku trampalla silleen kovista aireista ainakaan. Niin sitten se on vähän vaikeeta hallita niitä aireja. Mutta kyllä se sieltä se tulee. Come on. Sitten kun saa ne vauhit hyvin, niin sit se on siinä. Sit se ois siinä. Se tuli mikä niin tässä on? Joo, nää on hyvä vauhti. Nyt vaan. Joo. Oi. Kato, se on! Sä saatit takakerän siinä. Niin otinkin. Toi oli vähän silleen, se meni siihen vika silleen vähän se siden kautta. Okei, mä teen yhden yrityksen. Sit jos se osuu tohon harmaaseen, niin sit se on out. Noin, tää on vikayritys. Joo! Ei! Mä otin taas väärän kerran. Niin otit. Jäikö se tohon? Kyllä me nyt jätetään se tohon. Ehkä seuraavalla kerralla sitten, kun meillä on skuuttaa tramppaamassa, niin sit vois lähteä jo toi Taavillakin vähän paremmin. Mut Jaakki mä sain sen tehtyä, niin kyllähän se on enemmän kuin hyvin jo. Kyllä. Elikkä seuraava haaste on tripla backeri. Oi. Tuplaväkki on paha. Tuplaväkki menee skuutilla, mut ei trampalla. Ei missään nimessä. Mitä ei? Mä luulin, siis, että se olisi ihan toisinpäin. Siis tää video olisi paljon helpompi, jos vettäis skuutilla tänne noin. Tykkäättekö tehdä mieluummin trampalla vai foamilla? Foami. Siis se on helpompi tehdä trampan päällä oikeesti. Niin, mut kun ei osaa edes tuplaa trampan päällä kunnolla. Okei, lähteekö Taavilla tuplaväkki? Joo, mä voin testaa. Noni. Oi, siis oikeesti, sulla oikeesti voisi mennä tripla. Jos mä saan totsia tähän niinku miten tonne hypätään, niin sit mä voin ehkä tehdä tupla. Tupla. Mä en tykkää tästä yhtään. Sä lähet ihan sivulle. Se on siitä, kun sä lähet niinku katsomaan silleen tonne takapista. Mä haluun nähdä se, mihin mä meen. Jep. Mä en uskalla mennä tälle. Oi. Oho. Oikeesti, toi kyllä meni. Mä menin liian hyvin. Kelaa, jos sä tekisit sen. Mä en jaksa tehdä. Siinä on niin monta juttu, mihin tässä keskittää, että se menee hyvin. Tämmöisiä just tarvitsi vaan sitten aikaa silleen, että saa niinku lihasmuistiin, niin sit se niinku niin saa. Niin sit se lähtee sillä hyvin. Joo. Se on just vähän tommoista, että noit vaan pitäis tehdä paljon lisää. Tripla backi saattaa olla ehkä pikkusen turhan vaikee. Siihen tarvitsisi vähän enemmän semmoista niinku tatsia, että osais lähteä backereihin tosta noin silleen. Enemmän niinku lihasmuistin kautta, että ei olisi niin monta asiaa, jotka pitää silleen koko ajan pitää mielessä. Et hyppää tarpeeksi korkealle, ottaa hyvän kerän ja ei lähde liikaa taaksepäin. Ja siinä on paljon asioita, niin ei mennyt tänään tripla backeri, mut oikeesti ihan sairaan hyvin. Nyt vaan peukut pystyy. Sit kun tulee 4000 tykkäystä, niin otetaan skuuttajien Game of Trump. Toi pitää tästä siinä thumbnailiin sit. Meidän ensi videossa mä ja Samppa otetaan Game of Scoot rematch. Eli kannattaa laittaa kanavat tilaukseen, niin ette missaa sitä. Nähdään silloin, moikka!